yliopistossa ei ole enää niin paljon suomenkielisiä esityksiä kuin siinä oli vielä 90-luvun alussa, puhumattakaan vuosikymmeniä taaksepäin. Ja sen verran vielä sinne historiaa. 57 Petroskoin teatterikoulusta valmistui suuri joukko suomalaisia taiteilijoita. Yksi oli William, jonka te tänä iltana näette täällä. Viljami itse kertoo, hän on tehnyt mukaan Amerikan kautta, tai hänen vanhempansa, sinä varmasti voit siitä itse kertoa lisää. Sen lisäksi, että Viljami on tehnyt pitkän päivätyön Petroskoin suomalaisessa teatterissa, hän on myöskin ollut varakulttuuri, mikä on Amerikan kautta mennyt Venäjälle, mutta jossakin vaiheessa kuitenkin. Siberia. Valitettavasti se on hyvin monelle suomalaiselle kokemus. Isompi mutka. Ja sitten meillä on Petroskoin konservatoriosta Kalina. Joutuskava alas. Tänä päivänä nämä kolme taiteilijaa löytyy Kouvolasta. Se, mitä koemme, kun olemme rakastuneita, on ehkä normaali tila. Rakastuneisuus näyttää ihmiselle, millainen hänen tulee olla. Kirjoitti sanakirjaansa suuri venäläinen kirjailija Anton Tšehov. Mutta millä tavalla rakkaus syntyy? Koska rakkaudessa ovat tärkeitä henkilökohtaista onnea koskevat kysymykset, kaikki tämä on tietämätöntä. Tämä kaikki voidaan tulkita miten tahansa. Tähän mennessä rakkaudesta on sanottu vain yksi kiistettävä totuus, nimittäin se, että suuri on tämä salaisuus. Kaikki muu, mitä rakkaudesta on kirjoitettu tai sanottu, ei ole ollut kysymysten ratkaisua, vaan niiden asettelua. Kysymysten, jotka ovat kuin ovatkin jääneet vaille vastausta. Yhdessä tapauksessa pätevältä näyttävä selitys ei kelpaakaan enää kymmeneen muuhun. Ja mikä minusta onkin parasta, jokainen kysymys on ratkottava erikseen yrittämättä tehdä yleistyksiä. On kuten lääkärit sanovat, individualisoitava jokainen erillinen tapaus. Ne kunnialliset venäläiset tunnemme mieltymystä näihin ratkaisematta jääneisiin kysymyksiin. Näin pohdiskeli eräs mieshenkilö Anton Tšehovin kertomuksessa rakkaudesta ja jatkoi. Minulla oli kerran ylioppilaana ollessani Moskovassa elämän kumppanina viehättävä daami. Näin lauleskella nyt jo voin, kun tuskin enää liahakoin, kirjoitti Puskin. Niin samoin minäkin. Любил я очень голубые, теперь люблю я черные. Те были дни такие, а эти небо. Я вас любил, а вы смеялись надо мной. Я увлечен был страстно вами, и что вы сделали со мной? Склони головку. Генерал.
sydämenne. Sä voimakkaampi oot kuin järjen sulun täysi muista. Ja tällä kaukaisessa maassa sun suloisuutesi kiehtoo mieltäni. Mä muistan sanojesi armaan soinnin, sun silmässini valjat mä muistan. Ja huulettuna tuulta suoritoissa ja sinut. Ja kuvas koskaan unhoittumaton mua seuraa matkalla, missä kuulin. Sen hyvän henkinen on rakkaus mulle suonut mun ilokseni erossa kun on. Ja muiston sydämen se henkiseen. Ja läsnäolollansa tuossa olkapäällä se henki kääntää riemuksi, surulliset unet, jos nukahdan, rattoisen suo levon. Parisataa vuotta sitten kirjoitti eräs venäläinen runoilija Batjuska. Ja nämä on totuuksia, jotka ovat elävät tänään. Muuten on hyvä ajatus. Ja nyt mieleeni, että muisti on ainut paratiisi, josta meitä ei kukaan voi karkottaa. Tästä puhui muuten seuraavakin romanssi, jonka sanat ovat venäläisen tunnetun Suomessakin kirjailijan Ivan Turgenevin suomennos. Utuinen aamu harmaa hapsinelle, tahtomattasi muistat menneet ajat, kasvot jo kauan sitten unohdetut, ensimmäisen kohtaamisen viimeisen, hiljaisen äänen rakkaat sävelet. Muistat eron ja merkillisen hymyn, kun kuuntelet pyörien loputonta kolkea. Задумчиво в небо широкое, глядя за
tässä sanoo vain, että Galina Himichon Kouvolan musiikkiopiston opettaja, musiikin opettaja ja sitten säveltäjäkin itse ja komea laulajator. Ja Galina Himich. Pauli on tämän homman keksijä, kerääjä, ohjaaja, laulaja, näyttelijä Pauli Rinne. Hyvin kohtalaus Suomen runon. Sillä me paljastamme tämän salaisuuden, miksi tämä yleensä tämä ohjelma kasaantuu. Joo, se on kyllä kummallista, että kahdella seniorilla on rakkauskäsite. Siihen mahtuu niin paljon, niin kuin jokaisella teistä. Se on haukkuma sana. No, se oli sitä aikaa ja sen ymmärtää kaiken. Mutta me pikkutenavat, jotka kasvoimme kuitenkin suomalaisissa perheissä, niin me vastasimme sitten omissa porukoissa, että perhepelikussa. R tuntui niin kauan, mekin ollaan jotain. Ja sitten meidän olimme esimerkiksi teatterikoulussa, missä tuo Minnakin on opiskellut nyt ja Pietarissa, niin semmoisen lauseen, joka myös musisoi. Pitäisi Gaelille oikein tilata siihen musiikkia. Lausutaanpas yhdessä. Korvessa karjui karvainen karhu ja rannalla palokärki. Reservivän rikki sahrakorpi, se rommi ryyppi ja särpi. Hyvä. Lauli. Tämä suomen kieli kiehtoi. Minä tässä kerran tietysti siitä jo vuosia, kun oltiin tuolla, mikä se maaherra oli, Esa. Esa Timonen. Timonen. Timosen luona silloin teatteriporukka kutsuttiin sinne, niin mä muistelin meitä Sortavalan aikoja. Ja kun mä rupesin nuorukaisena käymään siellä suomenkielisessä kuorossa, niin eivät palkijat tai miten sitä sanoo, antaneet lupaa laulaa. Jo Karjalan kunnailla lehtii huu, jo Karjalan kuinka tuhettu, ei saanut laulaa tätä laulaa. Mikä politiikka siinä on? Ei sano. Nyt siitä on eräät säveltäjät tehneet melkein Karjalan tasavallan hymnillä. Ajat muuttuu, muistot jää. Ja muutama sana vaan. Nähtävästi sen vuoksi, että se taistelu äidin kielestä oli sisimmässä meissä jokaisessa. Suuri ympäristö vaikuttaa ja sille pääsi sitten koulut, korkeakoulu ja niin poispäin. Tietysti me ahmimme sitä kulttuuria, mutta niin kuin minunkin perhe käy Siperian kautta, jossa minäkin synnyin ja minä vitsailin siellä kyllä tuolla koulussa, se otettiin hyvin vastaan. Minä sanoin, että minun vanhempani kun loikkasivat Kotkasta 32 syksyllä Venäjälle ja heti joutuivat kuukauden lomille, Spalernaa ja Tyrnään. Ja sieltä sitten kuukauden kuluttua lähetettiin Siperiaan ja sitä kautta tultiin sitten Karjalaan ja siellä nyt asuttiin eri paikoissa niin kuin isä sitten tapettiin. Ja muutama vuosi sitten vasta mun lapseni löysivät sen paikan tuolta Krasny Bor, semmoinen metsi. Nähtävästi siksi se on punainen, että siinä on kauniit hongikot, kankaat, semmoiset hiekkaset ja siinä on hyvä haudata ja ampua noin vaan tosta, niin kuin tämä sali heti. Ja sinne oli, että tämmöistä. Mutta se oli taaskin sitä aikaa ja kieli kiehtoi, kieli. Nähtävästi se on se veressä. Mä muistan ihan hyvin, kun Tarmo Manni tuli meille teatterikouluun lausumaan Elvi Sinervon Ylistän neuvosta ihmistä. Se oli myös sitä aikaa, 55. Ja niin kaunista, että kylmät väreet meni selkäpiitä. Sitten nämä harrastajaryhmät kävivät siellä esiintymässä. Ja sitten Konteatterin vierailut. Sitten ohjaajat kävi siellä.
sain nautintoa esiintyä esimerkiksi Eeva Kaarina Hulasen kanssa 3 kertaa Leivosessa. Ja Veikko Sinisalo esiintyi meille, lausui runoja ja paljon on opittu heiltä myös. Että se nosti niinkö toista, mutta nosti tuota... Со звук прелестный весенней ночи в поздний час его мил голос неизвестный а песня чудная лилась да то был вальс прелестный томный да то был чудный вальс. Varsinkin kirjallisuudesta, kuvataiteesta, musiikista, arkkitehtuurista, vaikkapa sehän on niin kuin Helsinki samaan aikoihin rakennettu. Ja mutta kun oli aina vertaan kuitenkin suomen kieltä ja venäjän kieltä, tämä ohjelma on sillä tavalla rakennettukin, että suomalaista kirjallisuutta ei ollut. Oli vain klassikot, Kivi, Lassila, Kant. Eipä paljon muuta, niin tässä on teille esimerkki siitä venäläisestä runoudesta. Puskin kirjoitti profeetta runon. Itse asiassa sua miellytti, minä en tiedä, mutta sinä olet itse kertoa siitä. Me oltiin silloin vielä nuoria ja kaikki yritettiin olla profeettoja ja me etsimme niitä profeetteja, joka osaisi näyttää tien tulevaisuuteen ja siksi sinä. Minua miellytti se runo profeetta. Kun erämaassa harhaillen hain lohdutusta sielulle, tien haaraan kuusisiipinen sai serafin mun eteen. Minun itsetunto myöskin vahvistui musiikin kautta laulujen kanssa ja kautta mehän. Jyrin kanssa laulettiin jo teatteri korkeakoulussa, siellä oli hyviä opettajia meille. Ensi kertaa vissiin Leningradin radiossa 20 minuuttia, se oli iso aika siihen aikaan. Siksi, että vielä 53-54 suomalaisia ei päästetty sinne Leningradiin, ei kirjoitettu. Minä tulin 53 vuonna teatterikouluun, niin jotenkin pääsin en tiedä, mutta ei kaikkia hyväksytty silloin. Että se alkoi pikkuhiljaa tämä lännen hengähdys politiikassakin olemaan. Ja musiikki auttoi meitä ja siksi me perustimme, niin kuin Kari sanoi tässä, että perustimme semmoisen lauluporukan 6 ihmistä, jotka kävi Moskovassa, Pietarissa, erilaisissa festareissa laulamassa tuolla Azerbaidžanin Bakussakin käytiin ja sitten Ranskassa ja Ruotsissa ja Suomessa pari kertaa käytiin siellä ja se auttoi, todella auttoi. Ensiksi se oli hyvä miesten ystävyys ja nautimme siitä. Muistatko sen, kun me laulettiin kerran, kaikki ne tarjoavat.
Karjalan tasavallan ne pienet ränsistyneet klubit käytiin läpi. Kerrankin laulettiin, kun oli pakkasta ja ne istuivat näin Turkissa. Ne vapaisivat yleisö istuivat siellä yleisö. Turkissa. Ja me laulettiin, haukkui koirat hanakasti. Pojat rupesi, kun minä rupesin pelleilemään siinä, niin tuota, kun hengitys näkyi. Minä rupesin sitä hajamaan sitä hengitystä. Kaikenlaista tuommoista nautintoa todella saatiin. Tässä on teille pieni esimerkiksi, mitä musiikki merkitsee meille. Tässä me sitten äiti puhuu tällä tavalla. Tuima on tuuli ja pimeä on taivo. Suuri on ulapalla aaltojen raivo. Lahti on tyyni ja selkeä vaan. Kussa mun kotkani kulkeekaan? Ihmiset pahaksi mut arjaavat mulle. Paha lienet mulle, mut hyvä olet mulle. Poikani lempeä, puhtoinen, lahti on tyyni ja rauhainen. Kuinka paljon kipua ja rakkautta näissä sanoissa. Ja Sergei Jesenin kirjoittaa runossa kirje äidille, niin kuin vastaus. Elossa on rakas vanhus, varma, elän vielä, sua terveellin. Virratkoon aina yli mökkis harman, kuvaamaton valo ilo. Kirjoittavat, että pelkäät siellä puolestani, saat murhettas, että seisot usein kylätiellä, kuuluu vanha nuttu harteillas. Sinen illoin maita peitteissä näet aina samaan uudelleen, sainma kapakassa melskeisessä suomalaisen puukon sydämeen. Elä siellä rakas pelkäät. Unta vain se hourein yöllisin, niin en ole suuri juoppo, että tulematta luokses kuolisin. Palaan, kun on puumme kukkalunta, kevät ilmaan oksat ojentain. Älä keskitä sä aamuunta, jo on siitä vuotta 8. Älä unta toteutumatonta herätä, si jääkin nukkumaan. Väsymästä. Pettymystä monta, elo pakotti mun tuntemaan. Enää tarvitse en rukousta,
Enää entiseen en palaa. En. Olet ilo ja huimusta, valokuvaton, ainainen. Unohda siis levottomuus siellä. Älä muista enää murhettas. Älä seisoo sen kylätiellä. Kulu vanha. Salaisuuksia ajattelutavassa. Todella. Romanssi avaa ihmisen sydämen kuulemaan asioita ja tunteita, joita hän ei edes läheisimmilleen voi kertoa. Ja romanssi, sen tunnemaailma, avaa ihmissydämen, koskettaa henkilökohtaisesti jokaista. Pauli laulaa romanssin, jonka nimi on Живёт моя отрада. Mun iloni, mun lohtuni asuu korkealla linnassa. Ja sinne ei ole pääsyä kenellekään. Portilla seisoo vahti, mut ei hän pysty vastustamaan minun pääsemistä sinne. Olisi vain pimeämpi yö ja rivakka troika. Я знаю красотки.
josta heräsi sydän, tuli menneitä huolia sään. Vieken rivakka troikka, mä pyydän, soikon kulkuset, laulakon ajomies. Kuitenkaan menneisyys tuskinpa palaa. Ямщик, не гони лошадей.